niin, tänään on elokuun 21. päivä ja vuonna 1996 ja haastateltavana Jazz-arkiston kokoelmiin on Seppo Savolainen. Haastattelua tehdään Kurkistojärven rannassa, sauna on tulossa, joten meidän luulisi olevan hyvällä juttutuulella. Kyllä vaan, joo. Kerropas nyt itsestäsi näitä syntymäaikoja ja puhu vähän lapsuuden kodista ja siellä suhtautumista musiikkiin ja niin edes. 30.1.38 Helsingissä ja lapsuuden koti sijaitsi Ruoholahdessa Kalevan kadun alapäässä ja kotona ei varsinaisesti soitettu, äiti laulu. Pohjanmaalaisena, kaikki pohjanmaalaiset ilmeisesti laulaa jonkinnäköistä tyttötertsettiä tai jotain muuta, että siellä semmoista saattaisi löytyä, mutta... Mistä päin äiti soi kotoisin? Vähästäkyröstä. Hyrrykyröstä, joo. Ahon siskokset laulo luultavasti kahdeksanäänisesti joskus ja ne oli aika taitavia. Mäkin olen nuorena joskus sitä kuulin ja sieltä ehkä, jos jotain musikaalisuutta meikäläisessä ilmenee, ehkä sieltä päin se on sitten kotosi. Mistä päin isä oli? Isä oli stadilainen, ihan pesun kestävä, ja isän isä tuli sitten Savosta, niin kuin nimikin enteilee. Mutta se faija oli ihan stadilainen. Mä oon toisen polvin hesalainen. Mutta ei musiikkimiehiä? Ei. Ei missään? Ei ollut yhtymäkohtia. Selvä. Ei väkisin. Joo, ei. Joo. Niitä aina kun vähän kaivaa, niin aina kuitenkin jotain löytyy, niin kuin nyt tämä Ahon tyttö. Joo. Joo. No, mites kotona suhtauduttiin musiikkiin, kun ne rupes nämä sun elkeet paljastumaan? Suhtautuminen oli semmoinen, että jos itse tienaat vehkeet, niin saat ostaa. Mutta me oltiin aika köyhiä, niin kuin siihen aikaan varmaan kaikki oli köyhiä, niin ei faija ainakaan niin kuin voinut kuvitella, että mitä hänen palkkarahojaan pannaan sinne päin. Mutta sitten, että jos itse tienaat, niin sen kun soitat. Että, ja äitihän oli kyllä sitä mieltä, että kyllähän pojalla nyt ainakin kitara pitäisi saada, mutta ei sitäkään perheen puolesta sitten hommattu. Ja hyvä niin. No mites oliko sitten lähinaapureissa? Koulukavereissa. Joo, sieltä se lähti, joo. Mä kävin Ressua, joka oli siis Kalevan kadulla, niin kuin minäkin asustelin, niin Ressussa mä tapasin semmoisia kavereita, jotka soitti, joilla oli kotona piano ja ne osasi jo soittaa. Osaatko nimiä? Joo, semmoinen Tapio Vagello-niminen kaveri, josta ei kyllä tullut muusikkoa, mutta tuli ekonomi, tämä toinen vaihtoehto usein. Oli jo ihan pikkupoikana hyvä pianisti mun mielestä, ja sen kodissa, joka oli Katajanokalle nimiä, me soitettiin semmoista kaikennäköistä niinku rumbaa, sambaa, tämän tyyppistä juttua. Me oltiin varmaan toisella ja kolmannen luokalla oppikoulua silloin, ja sen Vagellon pojan mutsilla oli korsetti- ja hattukauppa. Ja siitä johtuen kotona oli runsaasti hattulaatikoita. Aha. Ja sitten jotenkin niihin mä sudin sitten vaateharjoilla ensimmäisiä komppia. Ja kävin aina sitten jossain katsomassa vielä, että miten ne sitä oikein sutii ja näin poispäin. Siitä se lähti. Se ei ole mikään halveksittavaa tämä hattulaatikko. Hei, niissä oli hienot soundit. Joo, ja hyvä vaateharja, tämmöinen rautalangasta kierrätty. Karkea vaateharja, niin sehän soi edelleenkin erinomaisesti. Kyllä, kyllä. Suhisee varmasti paremmin kuin tavallinen vispi. Joo. Ja kai sä sen tiedät, että tuo ranskalaisten korkojen komppi on soitettu Helsingin puheluvoittamaan. On vai? Joo. No joo, hyvä komppi siinä ainakin. Jostain syystä. Joo. No mitäs vuotta elettiin, kun sä tämän Jagellon ja kumppaneiden kanssa aloitteli näitä sampasoittoja? Jaha, se oli varmaan siinä sitten 50-luvun
50-luvun alkupuolta. 50-luvun alkupuolta, koska mä menin armeijaan 58 ja silloin mulla oli jo ensimmäiset rummut ostettuna Fredalta Aron soittimesta, joka liike on siinä paikalla edelleen. Joo. Ne oli tietysti Lefima-merkkiset, kun ei silloin mitään muita ollut ja oikein paljon ollut vaihtoehtoja, varsinkaan ei ollut rahaa. Ja niillä mä ensimmäiset keikatkin ehkä soitin. No en ole ihan varma, mutta muutaman vuoden niitä kolistelin kuitenkin sitten. Joo. No lähtikö tämä harrastus niinku suoraan jatsista vai oliko se siinä tätä tanssimusiikkia, kun sä puhut näistä samboista, niin oliko sitä ensin? Kyllä se sitten, kun mä sain rummut, niin se lähti niinku nimenomaan suoraan jatsiin. Sillä lailla, että se oli ainoa päämäärä, oli soittaa jatsia. Mutta siihen aikaan tanssimusiikki oli semmoista niinku jatsia. Niin. Jonkin sortin jatsia. Joo. Että sitä alettiin treenaamaan. Mulle ensimmäinen opettaja ja niinku mahdollistaja tähän hommaan oli semmoinen Jakosen Jorkka-niminen Pasilan nuorempi peltiseppä, niin kuin se itseään nimitti, Jorma Jakonen, joka oli musta ihan hyvä rumpali. Ja kun mä tutustuin Jorkkaan varmaankin Hämiksen parvekkeella, missä me kuunneltiin iltaisin, kun Hämeen Olli ja muut siellä soitteli, niin Jorkka kertoi soittavansa ja että hänellä oli myöskin treenaus kämppä Flemarilla. Flemaria on Helsingin kadun kulmassa ja kehotti mua ostaa rummut ja sitten neuvoi mitä pitäisi tehdä ja sitten mä siirryin sinne Jorkan kaveriksi niinku treenaamaan. Se oli aina ollut joku näköinen treenauskämppä ja mä luulen, että se on vieläkin semmoinen, että siellä on varmaan moni poika treenannut. Mä muistelen, että Reiskalainen kertoi sieltä, ainakin niillä nurkilla niillä oli. Mä uskon, että saattaa olla hyvinkin sama joo. No mikä sut niin kuin innosti alun perin tähän ensikään harturasia kolisteluun, että mistä sä sait sen kimmokkeen? Mä jotenkin kouluaikana me kuunneltiin radiosta jatsia, meistä se oli niinku, olisiko se vaan sitä, että se oli, kun se oli niin kuin sodan jälkeen ja me oltiin nuoria, niin kun se oli amerikkalaista, että olisiko siinä ollut jotain semmoista, että se viehätti sen takia, mutta kyllä se sitten ei, aika nopeasti se itse musiikki alkoi kiinnostaa. Ja me käytiin kavereiden kanssa Jenkin lähetystöllä oli semmoinen joku tiedotuskeskus, missä oli joka, oliko se kerran kuussa vai joka keskiviikko oli tämmöinen jats-ilta. Usis. Aivan, justiin tämä paikka ja siellä käytiin kuuntelemassa ja siitä se jotenkin lähti, Kärpänen puri. Oliko Ressussa koulubändiä tai vanhemmissa kavereissa? Mä lopetin niin aikaisin siellä sitten käymisen keskikouluun, että mä en tiedä, olisiko siellä ylemmillä luokilla ollut sitten koulubändejä, mutta sen mä muistan, että se Katrama Jorma esimerkiksi oli siellä ja soitti kyllä silloin jo kaiken näköistä. Se oli samassa koulussa ja varmaan siellä oli muitakin muusikoita. Joo, Jormahan soitti muun muassa Marionin bändissä ja Ville Katsin bändissä. Joo. Minä olen ollut niitä kanssa keikalla. Joo. Selvä. No siis sä sanoit jo, että tämä Jorkka opetti sua, niin miten se vaikutti sinuun, opit sä häneltä sitten? Joo, kyllä mä tiettyjä asioita, kun se oli niin suoraa niin kuin jatsi, että miten jatsia soitetaan ja minkä takia sitä soitetaan näin. Ja siinä mielessä tietysti vähän unohtuu tuo tekniikan harjoitteleminenkin. Sitten mä tapasin yhden toisen rumpalin, joka nimi oli Seppo
sukunimiä mä en nyt just muista, mutta se oli radioorkesterissa tai kaupungin orkesterissa rumpalina. Ja sitten me siirtyi Tukholmaan vastaavaan bändiin soittamaan siellä. Ja se antoi sitten myöhemmin mulle tunteja, ja jossa paranneltiin vähän tätä tekniikkapuolta, että mä ymmärsin edes mitä pitää harjoitella. Aivan. Hän tiesi ne, koska oli opiskellut. Aivan. Joo, se oli juuri päässyt Sibbasta silloin sitten ja sanoi ensimmäisen kiinnityksen. Se Seppo Asikainen. Asikaisen Seppo, joo. Justi. Sama mies. Joo. No niin, no siinähän sä sait sitten sellaiset opit, jotka esti rannevammat ja tenniskyynärpäät ja joo. Väsymiset. Ja joo, ihan kaikki semmoiset, mitä siihen hommaan niin kuin sillä lailla tarvitaan, että jos vaan se kaikki sen jälkeen oli niin kuin itsestä kiinni. Joo, että aivan. No niin, oliko kodilla mitään osuutta tähän, skuffasko vanhemmat sua, niin kun sä sanoit äsken, että jos tienaat itse vehkeet, niin oliko se niin kuin se suhtautuminen, vai tuliko sitä, kannustiko mutsi esimerkiksi? No ei sitten, tämä oli kuitenkin niin lähellä jo armeijan aikaa tämä mun aloittaminen, eli mä aloitin aika myöhään soittamisen, ja sitten vähän sen jälkeen mä meninkin sitten naimisiin ja muutin pois kotota, että ei siinä semmoista kodin kannustusta ollut. Mutta jos joku nyt sitten erityisesti vaikutti, niin tämä tietysti mun asuinpaikka sillä lailla, että kun asuin siinä Kalevankadun alapäässä ja siinä oli Mäyränkolo, oli siinä hyvin lähellä ja Hämis oli yhtä pitkän matkan päässä, niin näillä kahdella on ollut suuri merkitys. Joo, sä kävit molemmissa. Joo, molemmissa tiiviisti. Joo. Ja no, kerros vähän, tätä ei ole kovin paljon niin kuin sivuttu. Sä ilmeisesti siellä Mäyränkolossa kävit niin kuin asiakkaana. Joo. Etupäässä, niin kerros vähän vapaasti, kuvaa sitä, kun sä tuut sisään sinne ja näytät korttia. Joo, rahaa näytettiin. Yleensä mä oikein muista kuinka silloin, mitä siellä kaikkia tapahtui, mutta kaikennäköisiä hurjia huhuja oli, että mitä sieltä sai ostaa mukaan ja tämmöistä voi varmaankin saikin, mutta mä en ollut koskaan kovin kiinnostunut siitä puolesta. Mä menin vaan kuuntelemaan, kuinka kundit soitti ja ajattelin, että jonain päivänä mä soitan täällä. Niin. Ja sitten sanotaan, että jos mä kävin Mäyränkolossa kerran viikossa, niin mä kävin neljänä iltana sitten Hämiksellä, koska Hämiksellä vaihtui bändit ja Mäyränkolossa oli aina enemmän tai vähän ne samat kundit. Joo, niin mä kävin enemmän kyllä Hämiksellä kuuntelemassa. Sitten myöhemmin, kun soitettiin jo, koetettiin soittaa oikein tosissaan jatsiin, niin sitten tuli käytyä niiden kavereiden kanssa, jonka kanssa soitettiin niin siellä, ja silloin ei sitten maksettukaan enää mitään ja noin pois. Niin kuin alettiin tuntea. Niin, jotenkin sillä lailla kuitenkin. Mä olin hyvin arka soittamaan, että mä monta kertaa sinne lavalle uskaltanut kivuta ja mä ajattelin aina, että ei musta ole tähän hommaan. Että ketkä oli Mäyränkolon ajan parhaita rumpsareita, mitkä on jäänyt sulla mieleen? Mikähän on paras? Se on, ei, joo. Sanotaan, mikä on jäänyt mieleen, joo. Ketkä? No, siellähän oli aina tietysti Krisse Svintti, siellä oli, mutta ehkä jos mä ajattelin, niin, ketä mä ihailin kaikkein eniten, niin ehkä Koskialan Masa, kun se oli musta niin kaamea hyvä. Niin. Se oli niin hyvä tekniikka. Ja joo. Sillä oli kaikki hallussa, että ehkä sitä eniten. Olitko sä silloin siellä, kun Apuli tuli? Olin, joo. Joo, Apuli ja Epuli. Ja joo, tuli nuorena mies. Kyllä mä olin, joo. Kyllä sitä ihmeteltiin kovasti, ja että onpa kova poika. Sitten oli Jorkin bändi, sitten
mä yhtään ihmettele, että kyllä, kyllä se hyvä oli ja innokas. Niin, joo. Sehän se oli. No tuota, niin sä sanoit jo tuon että sä aloittelit Lefimoilla. Hmm. Ja niillä sä sitten tietysti soitettiin ja harjoiteltiin. Minkälaisia määriä sä käytit harjoittelemiseen? Mä olin sitten jo jonkinnäköisissä duuneissa ja tuota siihen vaiheeseen ja mä luultavasti aika usein kävin siellä kämpillä, niin kun mä olin siinä lähellä töissä, niin ruokatunnilla, että mä varmaankin noin viitenä päivänä viikossa löin tunnin verran siihen, siinä jo tuntipäivässä suurin piirtein. Kauanko tämmöistä treenausta jo? No kyllä sitä joku vuosi siinä jatkuu. Se oli nyt näin jälkeenpäin ajatellen, se oli hyvin kuritonta se harjoittelu, että jos piti jotain alkaa harjoittelemaan, niin 5 minuutin kuluttua, kun mä kuitenkin soitin niin kuin jotain biisiä mielessäni niin, ja niin, komppasin niin, sitä ja, niin. Ja näin, että se oli tämmöistä. No. Näin, mutta kyllä sitä muutama vuosi tehtiin sitäkin. Oliko sulla nuotin lukutaito? No se asiakas ja Seppo mua opetti lukemaan nuottia ja mulla oli auttava taito sitten, jota mä olin kaikennäköisellä keikolla sitten, missä vaadittiin näitä niin kuin muusikkojen liiton kautta, kun mä olin vapaana, niin. Ootko vapaa? Olen. Niin. Osaatko lukea? No jollain lailla ainakin tavata. No selvä, sinne sitten ja näin. Joo, ja siellä annettiin lappuja eteen. Joo, lappuja eteen ja sitten otettiin hikoille. Tuota, sitten kun kerros ensimmäisestä bändistä. Mikälainen se oli? Se oli 60-luvun alussa. Meitä sitten eri teitä jotenkin kokoontui semmoinen porukka kokoon, josta muodostui semmoinen kvintetti, joka soitti. Pyrittiin tanssikeikolle, mutta jatsia soitettiin. Niin. Ja esikuvina jotenkin oli tämmöinen Art Farmer Golson juttu ja vähän sen tapasta se tuppasi olemaan se meidän musiikki silloin ja siinä oli Ahera Jokke, trumpettia soitti, kunnostautui myöhemmin tietysti äänittäjänä kovasti. Joo. Ja sitten semmoinen Reposen Jussi soitti tenoria ja huilua. Reposen Jussi varmaan vieläkin jatkaa uraansa jossain Porissa, se on musiikin opettaja ja varmaankin jazzmuusikko. Matti Yrttiaho niminen hanuristi, joka jatkoi pitkään myöskin uraa. Mä muistan, kun se säästi Olavi Virtaa joskus aikoinaan. Ja basistin kohdalla on ihan niin kuin blackout, koska meillä ei ollut oikein kunnon basistia, tai ei oikein löydetty vakituista basistia, että niitä sitten vaihteli. Vähän sen mukaan, kello on iso auto. Mutta tämä oli ensimmäinen bändi ja siitä on sitten vielä julisteetkin jäljellä sillä lailla, että siitä pitkän kädenväännön jälkeen tuli Seppo Savon kvintetti Helsingistä. Ei ihan niin kuin suoraan Helsingistä, mutta Helsingistä kuitenkin. Joo, että heti vaan sitten orkesterin johtajaksi ja keikalla. Ensimmäinen keikka Laitumella. Punkalaitumen seurojen talolla, mä luulisin. Aha. Se on tuolla Satakunnan puolessa. Joo, siellä se on. Joo, Punkalaitumella. Joo, ja niin huonoja niin aloittelivia ja täyttä ymmärrystä vailla olevia oltiin, että kun sinne mentiin jollakin autorämällä ja sitten yöllä keikka loppu, niin sitten me lastattiin ja autoon ja sitten ei ollut bensaa ja sitten
mietittiin, että no mitäs nyt tehdään. Et mitä yleensä keikan jälkeen tehdään, kukaan on ollut koskaan käynyt keikalla. Mm. Niin me oltiin yötä yhdessä puhelinkopissa. Huh. Joo, ulkona. Kunnes bensa-asemat avautui ja sitten päästiin himaan. Joo, kaikilla on joku vastaava kokemus. Kuka on ollut Herttoniemessä yötä, kun on keskikaupungin tullut. Joo. Sodan jälkeen huonot liikenneyhteydet. Just näin. Joo, no mikäs sitten tämä oli se eka bändi, joka ei sitten ilmeisesti oikein mahtavaksi muodostunut, niin sitten alkoi tulla josta vähän ammattimaisempaa. Joo. Asiaa. Siinä välissä sitten joo, tällä bändillä oli joitakin keikkoja ja oikeastaan pari vuotta kai sillä soitettiin ja siinä oli laulusolistiakin oikein. Mutta sitten kun ei kukaan oikein osannut myydä sitä ja eikä oikein tiedetty, että mitä tehdään, niin sitten se niin hajosi omaa mahdottomuuttaan. Ja sitten mä olin vaan niin kuin keikkasoittajana ainoana yhdyssiteenä oli Muusikkojen liitto, joka mulle ainakin niin kuin antoi paljon keikkoja. Joo. Mulla oli paljon hommia sieltä kautta ja sitä jatkuu monta vuotta. Ja mä oon sille ajalle oikeastaan aika kiitollinen, koska siinä sai soittaa monenlaisten muusikoiden kanssa ja monenlaista musiikkia, josta mulla ei ollut mitään tietoa esimerkiksi silloin, että kuinka paljon pitää tai kuinka paljon yleisesti soitettiin tangoja ja muuta. Et se oli oikein hyvää aikaa mulle. Kerros vähän siitä toimenvälityksestä Muusikkojen liitossa ihmisistä ja miten se toimii. Se oli puhelinyhteys ja kysyttiin, sanottiin, että mikähän sen tytön nimi, se oli varmaan tyttö, joka soitti, että täällä Muusikkojen liitosta se ja se. Onko se vapaa silloin ja silloin lauantaina? Tai että huomenna on lauantai, tarvis rumpalia, ootko se vapaa? Mm-hmm. Mä sanoin, että joo, olen vapaa. No soita sille tohon ja tohon numeroon. Mm-hmm. Ja siitä se lähti. Joo. Tuliko teidän bändille keikkoja liiton kautta? Vai oliko bändi siellä? Bändi ei tainnut olla bändinä siellä edes kirjoilla. Joo. Että, mutta en muista, että olisi koskaan tullut. Joo. Sä siis muistat, ketä siellä oli tätä toimenvälitystä hoitamassa. Tämä on nyt tämän mielenkiintoinen asia. Sitä ei ole kukaan muu käsitellyt. Ahaa. Näissä haastatteluissa. Yleensä oli semmoinen kuva, että liitossa olo oli turhaa, että kun ei sieltä tullut edes keikkoja. Mutta sä nyt olet saanut sieltä keikkoja. Niin... Minä olen sanonut oikein reilusti, että en tiedä, mistä näen sitten, että jos jollain on bändi ja se on sattumalta lauantaina sitten vapaa, että bändille ei ole keikkoja, niin tuskin se just sinä lauantaina sattuukaan, että niin, sieltä niin, soitetaan. Joo. Tai ne tietää, että se ja se rumpali soittaa tämän bändin kanssa, ei sille kannata soittaa. Aivan. Mutta kun ne tiesi, että mä oon todella vapaa, niin, ei ole bändiä, niin sitten mitäs vuosia nämä oli? No, ne oli varmaan 60-luvun puolen välin paikkeilla ja tällä lailla. Töitä näytti olevan aika paljon ja monenlaisissa paikoissa soitettiin ja monenlaisten bändien. Mun ensimmäinen keikka muuten ei ollut suinkaan tää, se oli mun ensimmäisen oman bändin keikka tää äskeinen, vaan se oli Muusikkojen liitosta ja se oli Ingmar Englund ja Maukka Maunola ja Tuula Siponius ja minä. Aha. Ja Korjalla, mutta siinä Kouvolan lähellä jossain oltiin keikko. Ja sekin oli liiton kautta. Joo. Eihän se, olisiko se ollut Kaarina Meleen? Kun en, joo, sä et muista, en muista sitä nimeä. No minkälainen oli tämän ensimmäisen keikan palaute? Siis tarkoitatko tämän henkilökohtaisen? Henkilökohtaisen keikan. En mä usko, että meille mitenkään hirveästi hurrattiin, mutta ei meitä nyt sieltä poiskaan ajettu. Ja kyllä me rahat siitä saatiin ja näin. Mutta ei siitä jäänyt semmoista mielikuvaa, että hei, nyt me tehtiin se, että nyt takaa. Niin, nyt takaa menee. Niin. Joo. No. No nyt sitten kun tuli
mentiin tästä vähän eteenpäin, niin tuli tämä 60-luvun murrosvaihe, joka nyt osui siihen puoliväliin. Justiin joo. Niin mihin sä sitten suuntauduit sen jälkeen? No sitten oikeastaan mä niin kuin soitin sen parhaimman ja aktiivisemman jatsvaiheeni juuri silloin, nimittäin oli yksi semmoinen basisti, jonka nimi muistaakseni oli Leo Lallukka. Ja keräs tämmöistä isompaa jatsbändiä, isoa oktetti siitä sitten tuli. Ja sillä oli suhteita Polille ja muihin osakuntiin. Ja tarkoituksena soittaa näissä osakunnissa, ja sillä oli ilmeisesti jotain selviä sopimuksia, koska oktetti kerättiin ja sillä alettiin soittaa, mutta hyvin nopeasti sitten jotenkin Leo Lallukka joko ulostettiin siitä tai se lähti pois ja Holmi tuli sen tilalle. Ja silloin syntyi sitten tämä Björklövin oktetti, jossa oli Iiris Rautio sitten lauloja. Nämä kundit sä varmaan kaikki muistat hyvin. Siinä oli Ojasen Eero, Josta Holm, minä ja Pelle Näätänen, joka tuli Leanderin Pekan jälkeen siihen. Ja Julius. Oliko siinä sitten muuta vielä? Näitä kuitenkin. Joo. Se on hyvä bändi. Joo. Ja tämä bändi sitten siirtyi semmoisenaan harjoittelemaan Julius Heikkilän alakertaa sinne Liisan kadulle, jossa sitten taas tavattiin lisää soittajia, jossa oli joka ilta sitten jamit meneillä. Ja siellä oli joko mun tai Tirkkosen Peten ruumut aina pystyssä. Joo. Ja Fatserin epäonniksi myöskin Fatserin vuokrapiano kattomassa ja sanoi, että hei, ota ikinä tätä enää takaisin. Puskatti itku uudelleenkin se. Joo. Meillä on tuolta arkistossa on semmoista, jossa on nämä Josta ja Nalle ja sit siellä on Pete ja Tapsa Tamminen ja sitten oli pianossa tämä Hakkarainen. Onko tämä ennen vai jälkeen tämän teidän kanssa? Sekasin. Ne oli sekasin. Joo, ne teki sekasin niitä erilaisia. Joo. Tällä kokoonpanolla tehtiin radioon muutamia nauhoja, sanoisinko nyt, että 3 kertaa me käytiin ja me otettiin monia biisejä kyllä aina joka kerta sisään, että sieltä saattaisi löytyä jotain. Meillä on kyllä niin kuin, Josta on toimittanut kaikki, mitä hänellä on. Täytyy nyt vielä oikein katsoa, niistä on hyvät luettelutkin, että olisiko niissä semmoista, missä sä oot. Joo, se olisi ihan hauska löytää ja kuunnella, miltä se oikein sitten kuulosti, joo. No sitten sä olit nyt tässä välissä jo ilmeisesti pääammattiskin valinnut. Joo, silloin sitten oltiin ensimmäisen kerran siirrytty mainostöihin. Mä olin aina ajatellut, että oliko sulla siihen jotain koulutusta? Kävit sä jotain askia tai? Ei. Mä aloitin. En sitäkään. Mä aloitin nimittäin kirjoittajana. Joo. Ja mä olin hyvä piirtämään, mä halusin tulla mainostaiteilijaksi. Ja mä kävin jokaiselta toimistosta, myöskin sekistä kysymässä, että olisiko piirtämäharjoittelijan paikkaa. No ei ollut. Ja sitten mä kävelin tuonne OTKlle, jossa oli yksi Rintakosken Mane, en mä tiedä. Joo, tuolle, on se. Joo, sehän tamperelaisia poikki. Ja Manen luokse, ja jotenkin Mane suhtautui meikäläisen aika vakavasti. Se sanoi, että ei ole nyt piirtäjäharjoittelijan paikkaa, mutta kirjoittajan harjoittelijan paikka olisi. Niin sillä hetkellä musta tuli kirjoittaja. Mä sanoin, että itse asiassa mä oon kyllä parempi kirjoittaa kuin kuvia tekee. Että ota mut duuni. Ja se otti mut sinne. Mutta ei sit kyllä kulunut kovin kauan ennen kuin mä joudun sitten sinne piirtämän puolelle. Mä aina kritisoin niitä kuvia, mitä ne teki ja tällä lailla. Ja
näin mä joudun sitten mainosalalle. Just. Jossa mä oon sitten koko ikäni useita pitkiä lomia ja virkavapaita lukumattamatta niin toiminut ihan niin kuin loppumetrelle saakka. Mullahan oli aina semmosia työnantajia, että kun mä sanoin, että mä soitan nyt 3 kuukautta laivalla, niin ne sanoi, että okei, soita, mut tuu sit takas. Just. Se oli aika harvinaista. Niin se olikin, joo. Tänään ei ole tänä päivänä ehkä ei oikein voi sieltä. Eikä tarvitse ajatella. Siis toisin sanoen, että kun jatso oli sivuammattina, niin se sopii työnantajille hyvin. Joo, se sopii ja silloin näihin aikoihin mä soitin ensimmäisen kerran muun muassa Rinteen Kallen kanssa, joka oli samassa firmassa OTK:ssa duunissa. Joo, joo. Ja triolla väännettiin niiden joulujuhlissa sitten. Joo, joo, joo. Joo, ja siitä on pitkä aika. Siitä on aikaa. Joo. Soititko missään näissä mainosväen kuvioissa Sami Ahokkaan kanssa tai Antti Pirtiheimon kanssa? En. Ne oli... Ne on sen verran, että on kymmenen. Joo, ja se siinä... Edellä aikataulussa. Joo, siinä iässä se tarkoitti jotain ja meillä oli... Me ei niinku tunnettu toisia. Joo, me tiedettiin, mutta ei tunnettu. Joo, näin joo. Se oli. No mitäs noin... No jos jostain mulla on jäänyt semmoinen muistikuva, että sä oot sitten soittanut niinku tämmösen Jori Liemolan. Joo. Kanssa. No mikäs episodi se oli? No se oli episodi, pitkä episodi rakkaussuhde tähän asiaan. Syntyi sillä lailla, että tääkin Nallen bändi sitten hajosi vähän johonkin sitten semmoisen. No joo, käännettiin vähän nauhaa välillä. Siis Nallen bändi hajos, joo, ja voi olla, että se, olikohan se niin se syy sitten, lopullinen syy, että Nalle lähti Ruotsiin, muistaakseni. Mm. Ja sitten Julius lähti Danin kanssa soittamaan rockia. Joo. Ja loput sitten hajoili, minne hajosi. Joo. Ja kun raha oli niin tärkeä silloin näissä jutuissa, niin kuin se on tuntunut olevan vähän koko meikäläisen iän, niin mulle tarjottiin ravintoladuunia. Ravintolabändi, semmoinen Timo Bäri-niminen basisti, joka talvet soitti Kapakossa, Helsingin Kapakossa, ja kesät kierteli sitten ympäri lavoja, niin tarjosi duunia, ja menin sitten niiden kanssa soittamaan. Ja taas tuli uusia hauskoja soittajia siihen kuvioon mukaan. Muun muassa Aimo Nieminen, erittäin hyvä hanuristi, joka sitten soitti pitkään Dallapeen kanssa. Joo. Ja me soitettiin sitten eri kapakoissa ja käytiin kesäisin ympäri Suomea keikoilla. Ja siihen bändiin hommattiin sitten Liemolan Jori laulusolistiksi. Hän ei perustanut bändiä, vaan hänet kutsuttiin. Joo. Menikö se tuolla Lassen nimen varjolla vai? Joo, Lassen nimen varjolla ihan, koska Lasse oli kuitenkin vielä jotenkin vähän niin kuin kuumaa tavaraa. Tai kaikki tunsi sen nimen. Joo. Ja Jori tuli siihen laulamaan ja Jorilla oli kyllä mun mielestä ihan yhtä hyvä tai parempi ääni kuin Lassilla mun mielestä selvästi. Ja jotenkin semmoista niin kuin ymmärtämystä niin kuin monenlaiseen musiikkiin. Mm. Ja ennen kaikkea se oli kaamea kauppamies. Mm. Vähän ajan kuluttua sen bändin nimi oli Jori Liemolan bändi. Ja sitten se alkoi myymään meitä ympäri Suomea. Ja sitten siitä alkoi pitkä taival monenlaista lavaa. Ja kun se bändin historia oli aika pitkä, me varmaan soitettiin 10 vuotta yhdessä, ennen kuin mä sitten lopetin koko soittamisen, niin siinä aikana siinä bändissä ehti olla paljon erittäin hyviä soittajia. Mm. Mä luettelen sen. No, esimerkiksi nyt jos kun tuossa mainittiin, kai mainitsin Hovin Sepon äsken, niin Hovin Seppo oli pianossa aika... Hovin Seppo tuli Daniltä meille ja Vaari
töihin ja tuli sieltä päin. Ja silloin sitten musiikkihan oli sitten ihan toista, että Jori ymmärsi, että vanhoilla lääkkeillä ei pärjätä, vaan alettiin soittamaan rockia ja sen tyyppistä tanssimusiikkia. Mutta tämä oli se versio vielä, missä saatettiin jonkin verran soittaa jatsia, kun oli hovisopio ja vaari, että sitä pyöritettiin. Sitten sieltä hovisoppu lähti taas jonnekin ja siihen tuli Sajakorven Jussi, joka oli siinä pitkään sitten. Ja vaarin jälkeen ei ollut oikein hetkinen, olihan siinä ennen Sajakorven Jussi, niin oli Kalaojan Timppa oli koskettimissa. Joo. Ja Kalaojan Timppa oli samaan aikaan kuin Vaari, koska meidän piti perustaa semmoinen trio, joka nimi oli Vaarin baaribändi. Niin. Joka perustettiinkin myöhemmin, mutta mä en ollut siinä sitten mukana onneksi. Sitten tuli Sajakorven Jussi. Jussihan oli ihan mestari pianisti ja pian soittanut opettaja ja Jussi soitti monta vuotta siinä. Turusta vai mistä se oli? Tampereelta. Tampereelta. Joo. Ai joo, joo. Niin kuin me sanottiin, että se on se parempi Sajakorpi. Niin. Ismosta erotettiin näin sen. Ja se oli todella hyvä pianisti, mutta ei mikään oikein jazz-pianisti, mutta kaikki muuten oli. Kaikki muuten. Joo, ja se sovittiin hyvin ja bändi treenasi laulubiisejä sen johdolla aina keikkabussissa. Joo. Sillä oli plarit käteen ja silloin oli joku nokkahuilu, millä se soitti ja siitä alettiin sitten laulaa stemmoissa ja näin. Et sen se opetti tämä rokkipuolikin, että joka oli semmoista melodista rokkia, että piti panna vähän näitäkin asioita liikkeelle. Että se ei ollut kokonaan ihan huono asia. Joo, sitä sitten jatkuu ja siinäkin sitten, kun ei sitten vaarin jälkeen oikein löydetty basistia, semmoista vakituista, niin siellä sitten kävi tuuraamassa lukuisa joukko erittäin hyviä basisteja. Sarmannon Pekka ja Bergströmin Masa ja sitten tämä, joka teillä oli viimeksi tässä Häkävirtanta ja siis paljon erittäin hyviä ja kivoja basisteja siinä sitten joutui tapaamaan ja niiden kanssa oli ihan soittaa. Aina silloin kun on hyvä basisti, niin rumpalilla on niin helppo soittaa. Joo, se on helppoa, joo. No, rupesiko tämä Liemola soittaa jotakin? Silloin kun bändi siirtyi Jorin haltuun, niin se alkoi soittaa sitä bassoa, joka tältä Timo Bergiltä sitten hänelle jäi tämä bassonsoittajan sitten siirtyi lankkubassoon, mutta ei siitä soittamisesta nyt sitten sen enempää tullut, että siitä en halua mainita sen enempää. Yksi kauniit ja rohkeat kysymys, niin olisi Karula ja Jori silloin jo naimisissa? Ei pitkään aikaa. Ei pitkään aikaa, ei, että tämä bändi ehti hajota ennen kuin... Tällä bändillä ne alkoi, kun mä lopetin jo, niin heti sen jälkeen ne alkoi esiintyä kimpassa kaivohuoneilla ja Ikosen Nappi tuli mun tilalle siihen. Mitä vuosia oli tämä Björklöön bändi ja mitä oli tämä Jorin bändi? Voiko muistaa se. Mut kyllä se Björklöön bändi oli siinä justiin vähän ennen rautalanka-aikaa, eli olisiko 6-4 paikkeella. 6-4 paikkeella. Ja jos mä sitten olin muutama vuosi ihan ilman bändiä, niin ehkä se Jorin bändi alkoi siinä sitten 60-luvun lopulla. Joo. Jossain siellä päin se oli. No soititteko esimerkiksi Björklöön bändillä missään festivaaleilla tai konserteilla? Tai ei silloin oikein festivaalia ollutkaan. Ei ollut. Mut
jossain isommissa konserteissa? Ei. Ei. Mä en edes tiedä, että oliko semmosia suunnitelmia. Saattaa olla hyvinkin, koska kyllähän nämä kaverit kaikki sitten, niistä on tullut festivaali- ja konserttisoittajia. Että, joo, kyllä. Että, mutta ei siihen mennessä ehditty, kun se hajosi siitä kokoonpanosta. No tuota, mikälainen kuva sulla on jatsin ja yhteiskunnan suhteesta noina alkuvuosina ja se, miten se on kehittynyt? Tiedän, onko mulla mitään kuvaa siitä, mutta jos nyt yhteiskunta niin kuin sieltä soittolavalta katsoen näyttäisi olevan järjestäjät ja tanssiva yleisö, niin kyllä musta silloin 60-luvulla suhtauduttiin semmoiseen musiikkiin ja jatsiin aika myönteisesti. Sitä oli soitettu tanssipaikoilla, järjestäjät myöskin tiesi tilatessaan, että tämmöistä tulee. Ja, kyllä se niinku meni läpi. Mä luulen, että sitten yhteiskunta noin yhteiskuntana heräsi tämmöiseen jatsin tukemiseen vasta aika paljon myöhemmin. Että se koettiin niinku kulttuurisektorille kuuluvaksi ja että se on taidemuoto, jota pitää tukea niin kuin muitakin taiteita. Että se on tapahtunut sitten aika paljon myöhemmin. Välillä, siinä välissä musta oli niin kuin jatsille semmoinen niin kuin kuolleempi kausi. Tosin jatsi on aina elänyt pienimmissä yksiköissä ja pienimmissä paikoissa ja näin. Mutta jotenkin se hävisi niin kuin julkisuudesta aika niin, tavalla. Niin teki, joo. No sulla on tästä kuvauksesta päätellen ollut aika paljon työtä jatsin parissa. No se sijoittui sinne alkupäähän ja se oli mun intohimo ja siihen meni sitten tietysti koko vapaa-aika, että sillä lailla oli töitä ja sitten illan myöskin oli tutustua hyviin soittajiin, joiden kanssa pystyi soittamaan jatsia. Kaikkien kanssa ei sitä voi kuitenkaan tehdä. Mutta sitten se tämmöinen rockin tulo ja se rahan tarve, joka jokaisella nuorella perheellä on, niin kyllä aika tavalla niin kuin tukahdutti sen ensiksi sen jatsin soittamishalun. Ja sitten se tukahdutti minussa henkilökohtaisesti myöskin kokonaan niin kuin halun soittaa. Mä sain niin tarpeeksi sitä, että kun mä lopetin Mäntsälän lavalla joskus vuonna 70-luvun puolivälissä, niin mä arvelin, että mä en ikinä tule ottaa kapuloita käteen enää. Niin täysin. Joo, mä olin niin täysin sitä reissaamista ja sitä samaa niin kuin. Ja se rokin soittaminenkin on semmoista, että kun sä sitä taot 4-5 tuntia illassa, niin pää on sekaisin aina niin kuin aamuun asti. Ja seuraavana päivänä sama juttu. Meillä oli nimittäin siihen aikaan niin paljon duunia, että me saatettiin soittaa 7 päivän viikossa. Joo. Ja kun mä siitä pääsin irti, mä olin todella niin kuin onnellinen ja ajattelin, että en ikinä soita. Ja jos jatsia ei olisi, niin mä en olisi koskaan alkanut soittaa uudestaan. Aivan. Tai ainoastaan sen takia, että on jats. No aloitit sä uudelleen sitten ennen kuin muutit Espanjaan? En. Se on siellä herännyt. Joo, se tapahtui siellä Suomelassa. Mä menin Suomelaan käymään ja siellä oli bändi, jossa oli tuttuja kundeja. Mut rumpalipalilla ei istunut ketään ja Karjalaisen Eki, jonka kanssa mulla oli ilo soittaa jo täällä Suomessa aiemmin, niin viitto oli, että nyt jätkää pallille, ja siitä se alkoi. Paljonko siinä oli aikaa sitten kulunut edellisestä keikasta tai bändissä soittamisesta? 23 vuotta. Aha, se meni niin pitkäksi, mulla oli sentään vaan 17 vuotta. No kyllä
sä tiedät, mitä tuntuu sitten uudestaan. Mutta mä luulen, että meillä on samankaltaisia kokemuksia siitä sen lopettamisen ja aloittamisen välillä, että yhteiskunta ja avioliitto ja kaikki asettaa sitten toisenlaisia niin kuin vaatimuksia niin kuin perheelle. On pyrittävä olemaan hyvä siinä sitten, mitä tekee, ja siinä kunnianhimo kasvaa vähän syödessä, ja sitten mieluummin johtajaksi vaan, ja jos pääsisi vähän vielä eteenpäin, ja entäs sitten oma toimisto, ja joo, että tällä lailla. Se menee sitten se energia siihen aika tarkkaan. No kerros tuosta Espanjan touhusta vähän. No nythän siellä ollaan yksi syys- ja kesäkuussa. Ja syys- ja kevätkaus soitettu sitten erilaisissa paikoissa, erilaisilla kokoonpanoilla. Ja mukavalti se on tuntunut. Pääosa sitä musiikkia on tietysti tämmöistä musiikkia, jota soitetaan eläkeläisille tai puoleläkeläisille. Mutta siinä on se ilo ja onni, että niistä on osa niitä ihmisiä, jotka oli 60-luvulla tanssimassa silloin, kun soitettiin swingia ja jatsia. Niin, että swingin soittaminen, niin, se ei ole ihan vierasta niille. Ne ei sano, että hei ulos siitä, että antaa vaan tulla tango. Aivan, joo, ja jos ne tuntee vielä biisin, niin sitten ne vähän chaivaa siellä ne vanhat tarput. Ja näin käy. Ja varsinkin siellä muiden skandinaavien bailauspaikoissa, jossa on vain ruotsalaisia, tanskalaisia, norjalaisia ja vähemmistö suomalaisia, niin Ruotsin tämmöinen tanssimusiikkikulttuurihan on ollut vielä enemmän tätä swingia. Niin on, joo. Ja nehän tykkää siitä kuin hullu polkasta, että ei ne halua kuulla mitään muuta kuin sitä. Että siellä on ollut mukana. Hyvä saada keikkoja. No eiköhän se ensi syksynä sitten lähdet pyörimään taas. No ketä siellä nyt sitten majailee ja ketä käy vierailemassa näin pidempiä aikoja? No karjalaisen Eki Torvinen asuu ja majailee siellä. Ja sitten semmoinen toinen Torven soittaja, Pakkasen Seppo, joka on enimmäkseen soittanut Ruotsissa. On Jyväskylän poikia, mutta Ruotsissa soitellut myöskin. Vuosmaan Pena, basso, on siellä useita vuosia, ja Rinteen Kalle sitten pienossa, ja vierailevia semmoisia soittajia, jotka siellä on sitten joko lyhyemmän tai pitemmän aikaa, niin esimerkiksi Terämaan Seppo ja Jukka Haapista. Lasse Rikveri. Rikveri Lasse, joo, myöskin. Ja Järviö, jos paikat antaa myöten. Joo, justiin. Ja Eero Järviö myöskin on ollut niin paikalla. Oliko Eero soittamassa talvella? Eero oli laulamassa. Laulus kättiä niin, että kun alkaa kun mammoilla kyllä niin kuin jalka vipattaa. Joo. Semmosta. No mikäslaisena sä näet jatsin tulevaisuuden? Mä olin huonosti seurannut näistä pitkistä tauoista johtuen, että mulla ei ole niinku siihen oikein vastausta, mutta jos mä nyt jotenkin on itselleni niinku jotain tietoa on suodattunut sillä lailla, että mä olen iloinen ainakin siitä, että sitä soitetaan enemmän kuin 70-luvulla ja että sitä niinku arvostetaan huomattavasti paljon enemmän kuin 70-luvulla. Ja sitten on erikseen eri juttu on vielä nämä nuoret, erittäin lahjakkaat ja hyvin opiskelleet muusikot, jotka on niin hyviä tänä päivänä, että eihän mikään niitä voi estää olemasta niinku todella hyviä niinku, ihan niinku Euroopan laajuisesti tai maailmanlaajuisesti. En mä näe sitä niinku huonona, mutta tätä tulevaisuutta siis huonona mitenkään, mutta kun sekään musiikki ei ole pelkästään näitä huippuja, että mä en tiedä sitten tämmöisten
tavallisten rivimiesten, miten elääkö joku rivimies jo jatsilla vai eikö elä, niin se on vaikea sanoa edes tulevaisuudessa, että mitä tulee tapahtumaan. Että jos ajatellaan esimerkiksi verrataan Helsinkiä ja New Yorkia, niin mä luulen, että helsinkiläisillä jatsin soittajilla on enemmän töitä kuin New Yorkilaisilla jatsin soittajilla. Noin ja paremmat palkat. Ja huomattavasti paremmat palkat. Noin niin kuin, mutta sieltä niitä kuitenkin tulee koko ajan lisää. Joo. Ja aika hyvin nekin on. Emämaasta kyllä löytyy. Joo. Se on siellä vähän semmoinen juttu, että voidakseen pitää yllä kuntoaan, täytyy mennä soittamaan näihin pieniin klubeihin. Ja nehän ei pysty maksamaan kun 100 taalaa illassa ja ei aina sitäkään, mutta siellä pysyy kunto yllä, tapaa kavereita, siellä vähän huhut kulkee, pääsee levytyssessioihin, joo, pääsee kolmanneksi trumpetistiksi ison bändin Eurooppa-turneelle. Aivan niin, että se on niin kuin, ja nimi on kirjassa. Nimi on kirjassa, joo. Tosiasia kuitenkin näistä hinnoista ja tämmöisistä on se, kun mä tätä kun historiaa käytiin läpi, niin jäin mainitsematta, tai se ei kuulukaan tähän, että mä myöskin asuin New Yorkissa pariin otteeseen jonkun aikaa. Ja kun mä asuin siellä Greenwich Villageissa, niin tapasin paljon muusikoita, jotka oli tarjoilijoita ja vaarimikkoja ja tämän tämmöisiä. Niin joka ikinen sanoi saman asian, että kilpailu on niin kova, että mikä tahansa bändi menee soittamaan ilmaiseksi mihin tahansa New Yorkin kuppilaan saadakseen sanoa, että olemme soittaneet Greenwich Villageissa tässä ja tässä kuppilassa. Että jos ne saa sen 100 taalaa, jonka mainitsit äsken, niin ne on iki on. Ne ei nimittäin kyllä saa niin paljon. Että mutta nyt tietysti tässä ehkä tarkoitit tämmöisiä niin kuin nimiäjiä. Nimiä et varmaan saa, mutta mikä tahansa hyvä trio, niin se menee Knickerbockereisen soittamaan, niin sillä vaan, että ne saa soittaa siellä. Ja ne toivoo tietysti, että joku huomaa heidät. Joo, aivan. Sitten se jää kysymään puhelimella. Aivan niin. Joo, kyllä nyt näyttää tietysti aika hyvältä täällä Suomessakin, että ja soittajia on tullut viljalti ja ne on kunnon kavereita, aika harvat enää vetää tenua ja kauheasti tai muuta hassuttelee, niin et se on niin kun, se on hieno ammattikunta ja tosi taidokasta. Vertaa meihin, niin ne oikein todella osaa, niin on instrumentin hallinta ihan eri luokkaa. Ei me päästäisi mihinkään bändiin enää. Ei. Okei, tähän surkeuteen. Joo, surkeaan omaan näkemykseen. Lähetämme tämän haastattelun. Kiitos sinulle. Kiitos.